Joo, päivääpä taas täältä. Perkele, ei tää mittari kyllä kuumetta näytä. Normilämpö näyttäis olevan mitä yleensäkin. Meikäläisel terveenä. En tiiä vittu, olo on kyllä vähän kuin Haminan kaupunkia. Sellaista pientä yskän poikasta on kyllä vielä, että höntti olo. En tiedä, johtuuko saatana vaan rapula tai viinan vähyyttä, saatana. Siellä meinaa ihmiset mollikkakin paistella. Näinköhän rupee keli kuivaa. Se on lupas aatoks ehkä vähän parempaa. Joo. Pitäisikö lähteä jo tänään joulunviettoa, saatana? Jos se olo paranis, kottas vähän Karjalaa, joulujuomaa ynnä muuta. Joo, mitäs tässä tuli touhuttua? Tuli tyhjenneltyä tuolta kastikkeet ja pari kippoa perunat kuorittuu jämät ja saa nekin siitä vaikka pakkaseen tai syötyä vielä tänään ja aika täys on kyllä sinne, niin just nuo kipot mahtuu, jos se niitä tuu syötyä tällä viikolla. Tai ei nyt enää tällä viikolla, jos joulun viettoon lähtee, joo. Olo on saatana outo. Se on tää alkoholistin elämä. Siin latautuu otsavalo. Joo, Jarkko Ikolaa. Tuli kateltua Lada Farmari-projektia. Se tekee hyviä Lada-videoita, korjausvideoita, ketä kiinnostaa. Joo. Täskään sit jo tänään on niin levoton olo kyllä, että perkele. Pystyykö tässä olemaan paikalla? Jos vetää sellaisen 3 päivän pöhnän kohta, saatana. Mitä auttaisikohan se tähän olotilaan? En tiiä. Joo, ei tää. Lämpö on normaali. 36,5 on meitsillä yleensä muutenkin. Tää on vähän sellainen ihme olotila. En tiiä. Taitaa olla vaan alkoholistille, viikonloppu alkoholistille viinan, kaljan vähyyttä, puutetta. Tällästä. En tiedä, tässä nyt täytyy sinnitellä vielä ainakin kello 10.42. Syödä kohti jotain ja näin. Eiköhän tämä tästä. Tai jatketaan taas. Sanotaan vielä joo, että on nää pitkiä nää päivät, perkele. Jouluaattokin se voisi olla perjantai niin kuin normaalisti, alkaa viikonloppu ja uusvuosikin taitaa osua juhlinta saatana viikolle ja ai ei vanha taida jaksaa. Kun on tottunut perjantai ja lauantai vaan vähän kupittelemaan, niin eihän se pakko ottaa mitään, mun helppoa se on sanoa, saatana, kun ei ole selkärankaa. Saa vaan tän saatanan ajan kulumaa, perkele. Mutta ei tästä paasata sen enempää. Joo, siinä latautuu, näkee pimeessä vaeltaa. Joo! Tänään!